olen Helena Markku, mä olen teatteri-ilmaisun ohjaaja koulutukseltani, mutta mä olen myös nukenrakentaja. Mä teen siis teatterinukkeja ja sit mä teen nukkeja myös opetustarkoituksiin ja televisioon ja vähän kaikkialla, missä niitä tarvitaan. No mun innostus nukkeihin ja nuken tekemiseen alkoi jo ihan pienenä. Mä oon rakentanut kaikille mun leluille erilaisia lisäraajoja, kun joku irtos tai hajos ja sitten erilaisia systeemejä nukkekotiin, että niille tuli hissi esimerkiksi, minkä mä rakensin. Ja sitten sen lisäksi tietenkin tehtiin käsinukkeja, millä tehtiin käsinukketeatteriesityksiä. Nukentekoprosessi alkaa yleensä siitä, että joku tilaa nuken, eli joku tarvitsee nukkea. Ja sitten mä yleensä kokoustan tämän tilaajan kanssa ja kartoitan sitä, että mitä he toivoo tältä nukelta. Ja sitten sen jälkeen mä lähden etsimään inspiraatiota eri paikoista, vaikka animaatioista tai sarjakuvista joku hahmo on just niin kuin tämä tyyppi tai ihan jostain elokuvasta joku näyttelijä. Niin sitten sen pohjalta mä lähden piirtämään kuvia tästä nukesta ja tämän piirtämisen jälkeen mä alan sitten suunnitella myös sitä, että mitä materiaaleja siihen tarvitaan, mitä ominaisuuksia sillä voisi olla. Ja sen jälkeen vasta se rakennus alkaa. Ja sitten kun se rakennus on alkanut, niin myös ollaan yhteydessä aina siihen tilaajaan, että onko tulla uusia toiveita, onko tämä yhtään se suunta, mitä he toivoo. Ja sitten kun kaikki on löydetty, kaikki mitä halutaan, niin sitten viimeistellään. Nuken ominaisuudet. Ne voi olla vaikka sulkeutuvat silmät, taipuvat kädet, että pitää saada nukke tarttumaan johonkin asiaan, tai että pitää olla joku magneettipinta, johon tarttuu joku objekti siihen kiinni. Sitten ominaisuuksia voi olla aukeava suu. Me halutaan, että se pystyy puhumaan niin, että sen suu myös aukeaa. Niin ne on tärkeitä siinä suunnittelussa, että minkälainen rakenne siihen tehdään. Käytän tosi erilaisia työkaluja. Kuumaliimapyssy on ehkä se yleisin, mikä on mulla käytössä. Kuumailmapuhallin, mattoveitsi, porakone, pihdit, saha, ihan kaikkea. Ja suurin osa niistä mun työkaluista on ihan perittyjä joltain. Että joku ei ole tarvinnut näitä pihtejä, niin mä oon saanut ne. Tai mä oon ostanut kirpparilta. Että siinä ei tarvi olla mitään ihan hirveän suurta valikoimaa, että voi alkaa rakentaa nukkeja. Nuken tekemisen materiaalit liittyy aina siihen nuken ominaisuuksiin. Esimerkiksi, että halutaanko, että se on tosi joustava tai tosi jämäkkä. Tai sitten se voi olla, että se pitää olla vedenkestävä, läpinäkyvä, tosi painava joku yksi raaja, joka raahautuu perässä, ihan mitä vaan. Niin sit mun pitää sen pohjalta tavallaan ratkoa ne materiaalit. Aika yleinen materiaali, mitä mä käytän, on vaahtomuovi, koska se on tosi samanlainen kuin ihmisen lihakset. Se on taipuva ja kestävä. Niin se on ehkä tyypillisin materiaali mun nukeissa. Nuken tekemisessä parasta on ehdottomasti käsillä tekeminen. Se, että saa väkrätä jotain asiaa ihan omassa rauhassa ja ratkoa sitä. Ongelman ratkaisu on ihan parasta. Ei se näytä yhtään siltä vielä, mutta kyllä se vielä näyttää. No ikävintä on aina se, kun joku juttu ei millään lähde toimimaan. Ei siis millään. Esimerkiksi tässä saukkonukessa tilaaja toivoi, että sillä olisi sulkeutuvat silmäluomet. Ja sitten mä yritin sitä ratkoa, mutta sen pään koon ja materiaalivalintojen vuoksi oli tosi vaikea toteuttaa se sulkeutuva silmäluomi, joten mä jouduin sen jättämään siitä pois. Mutta me onneksi löydettiin siihen muita ratkaisuja, että miten tämä saukko pystyy nukkumaan ja laittamaan pään piiloon hännän alle esimerkiksi. Tätä saukkonukkea mä tein noin kuukauden ajan. Ja se pitää siis sisällään suunnittelutyön, asiakkaan kanssa vuorovaikutuksen, semmoisen niin kuin ideoinnin, materiaalihankinnat ja sitten semmoisen, että joku juttu ei toimi, niin sitten se pitää tehdä uudestaan, niin ne kaikki sisältyy tähän yhteen kuukauteen. Ja sitten mä tekisin sen silloin, että mä laitan. Nuken rakennuksessa on tosi tärkeää siinä suunnitteluvaiheessa jo tietää, että minkälainen tämä tyyppi on. Aika usein se toive tulee tilaajalta, on joku teksti, mikä määrittää sen, että kuinka vanha vaikka tämä hahmo on, että on niin kuin koiranpentu tai lapsinukke tai mummo. Ja
sitten on tärkeää myös tietää, että onko se äkkipikainen, onko se rauhallinen, tavallaan minkälaisilla adjektiiveilla tätä nukkea tai tätä hahmoa kuvailtaisiin. Ja se määrittää esimerkiksi sen, että minkälaiset kasvot sillä on. Tällä saukkonukella tarve oli se, että se on niin kuin helposti lähestyttävä ja iloinen, positiivinen, nuori saukko. Joten se määritti sitä, että sen kasvot on tosi niin kuin uteliaat ja avoimet. Noin. Mä en muista ihan ensimmäistä nukkea, minkä mä oon rakentanut, mutta ensimmäinen kouluajan nukke on mulla vielä hyvin muistissa ja se on itse asiassa täällä. Se on majakan vartija ja se on mulle tosi rakas just sen takia, että siinä näkyy se opiskelu jotenkin hirveän hyvin. Ja siinä näkyy mun rakkaus kaikkiin yksityiskohtiin, esimerkiksi rypyt ja partakarvat on ihan mun lempijuttuja tehdä. Mä rakastan sitä, että nuket näyttää oikeasti eläviltä ja semmoiselta, että niillä kasvaa partaa ja ne on vähän huolestuneita ja niille tulee ryppyjä. Mun on vaikea sanoa nukkea, josta mä olisin ylpein, koska mä oon tavallaan niistä kaikista ylpeä. Niissä on kaikissa joku ominaisuus, missä mä oon ylittänyt itseni tai oppinut jotain uutta. Mutta mä koen semmoista vanhemman ylpeyttä ehkä niin kuin nukkeja kohtaan, kaikkia mun nukkeja kohtaan. Sitten kun ne menee jossain lavalla esiintyy, niin mä jotenkin aina herkistyn ja on, että tuolla toi menee, että voi vitsi. Ihan niin kuin joku äiti tai isä katsomossa katselee lapsensa esitystä. Tämä saukkonukke tulee tosiaan Joensuun museoon. Se tulee jokiteemaiseen näyttelyyn. Tämä näyttely kertoo siis museon vieressä virtaavan joen maailmasta. Se on tarkoitettu koko perheelle, lapsille, aikuisille. Ja siellä pääsee tosiaan myös tämän saukkonukken tapaamaan, sit, jos siellä näyttelyssä käy. Onko mulla jotain tulevaisuuden haaveita? Onhan mulla. Mä haluan rakentaa lisää nukkeja. Mulla on valtavasti inspiraatioita jo uusiin nukkeihin, joita mun pitää välillä ihan listata ylös, että vitsi, että saispa tällaisen joskus rakentaa. Mulla on muutamia projekteja tällä hetkellä meneillään. Tuntuu, että kiinnostus nukkeja kohtaan Suomessa ja Suomen myös ulkopuolella, niin se vaan kasvaa. Eli hyvällä lykyllä 5 vuoden päästä mä rakennan vielä näitä ihan samoja nukkeja, erilaisia hahmoja vieläkin, toivon mukaan. Se olisi mun unelma. Unelmaprojekti olisi sellainen, missä olisi eri tekniikkaisia nukkeja paljon ja että siihen olisi tarpeeksi aikaa siihen rakentamiseen, että mä voin kaikessa rauhassa tehdä niistä yksityiskohtaisia nukkeja, koska aika usein se aikapaino on aika kova, että nyt jo tarvittaisiin nuket ja niiden pitäisi jo olla. Niin paljon aikaa, paljon nukkeja, erilaisia tekniikoita. Se olisi ihan parasta.